No morsoa kaikille, se on Griffithel taas ja tervetuloa jälleen Survivor Gamesin pariin. Tällä kertaa eri servussa, nimittäin Hive MC:ssä. Mulla oli tätä kommenteissa ehdoteltu ja mä oon ilmeisesti joskus aikaisemminkin täällä pelaillut, koska mulla teki tokeneita löytyy. En nyt muista tähän tarjoitukseen, mutta joo. Eli siis tosiaan, nyt on se Survivor Games vähän eri servulla, eri mekanikoilla, eli eri pelityylillä. Ja ainut mikä pysyy samana on itse pelaaja ja tämä kaunis skinny nimeltä Mailari. Tai se ei kyllä skinin nimi, mutta pelaajan nimi. Mutta joo, hahmon nimi, mutta joo. Eiköhän me lähdetä jonnekin hyvään Survivor Games mappiin, servuun. Katsotaas, tuossa on Not Joinable. Haistakpa sinä kuulee Joinable. Ei, Not Joinable. Oi, en mä mene 9, en mä mene tollasen. Mä olisin paljon pelaa. Ei, Not Joinable. Hei, tuon pääs. No niin, nyt me nähdään, mitä tapahtuu. Hei. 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 Hei, mikä se tällainen on, että siinä on pelaajien määrä Joinable, ja se onkin yhtäkkiä käynnissä se peli. Hyi, mä en... Se ei kyllä mitään. Eikä tässä pääse pois tältä paikasta. Come on! Mitä se tällainen koodisot ei pääse pois tältä? Tuo kompassi, millä yleensä on päässyt niin hiveämmässä muistakseni niin muualle tai... Eikö hetken, ei hiveämmässä. Mindplexissä, niin itse asiassa se ei tainnut kompassi, millä pääsi pois. Mutta joo, pikkuvikoja. No, tehdäänpä vaan perinteisesti, me näemme taas kohta. No niin, ja Nyt kun mä katson tarkemmin näitä kylttejä, niin siinä lukee in-game. Olisi varmaan pitänyt ottaa silmät käteen ja katsoa tarkemmin. Mutta no, pikkuvikoja, tietääpä nytten. Eli meidän pitää tehdä joku tällainen in-lobby-kylttiä mennä sellaisen. Vaikkapa tänne, hei. No niin, hyvää päivää kaikki arvon herrat. Mitäs teille kuuluu tänään? Miksi hienoja tikkaita, niissä pystyy normiaamisessa juoksemaan läpi, kait. Mutta tässä ei. Joten, kakka, hyi, pystyn mä rikkoamaan sille, Griffing is magical, yes. Näköjään, noin hyvin koordunut se moro, mitä mies, ja sinäkin useampi mies. Se on mutantti, sillä on eri keho, mutta se pää liikkuu, sillä on kaksi päätä, hyi, pysy kaukana, hyi. Hei, moro, mitä Playmobilio, moi, mitä mies. Kaunis päivä tänään, oikein hieno. Katso minun silmiin, kun puhut. Katso minua syvälle silmiin. Hienot vihreät silmät sulla. Katso minua, näin pääsi sisälle ja se on täynnä ruskea oranssi. Se lähti pakko. Törkiä mies. Kuinka kehtaa? Hyi, jätti mut vaan tänne. Mä oon näköjään tuon statistiksi-jutun mukaan, mä oon näköjään pelannut täällä yhden kerran. Niin, hei, mä taisin käydä testailemassa se, jos miettii tarkemmin, joo. Eli mä oon vissi yhden matsin täällä hiveämmässä pelannut Survival Games ja se oli... No se oli hyvin sekaava. Mä selvisin edes joku pari minuuttia, kun se oli aika... Erilaisen tuntus. En tiedä, ehkä mä en vaan osannut pelata sitä mappia, koska se oli erilainen, mutta joo. Se olisi tässä just tää sama mappi. No, päästäpä katsoa mitä tapahtuu. Eli tämä ilmeisesti pitää rikkoa ja päästä saamaan hakemaan tavaraa. Okei, katsotaan. Älä please spawn killa minua senkin. Niko 588-27, hyvä poika. Sinulla on kaunis siilitukka, joka ei kyllä siilitukka, vaan laatikko. Mutta joo. 30 sekuntia. Miksi te katsotte... Sinne. Mikä hitto on tuo? En tiedä. Jätkät hei! Survival Games 7, mä vaan... Okei. Great! 250 arkkua. No, ainakin löytyy jotakin tavaraa, jos ei kuole sen mennessä. No niin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, noniin. Oi, ei peli, älä päätä, mitä sä kiipeät niitä ylös, noniin. Arku, no niin, hyi kakku, hyi, mitä mä sille tein yhtään mitään. Ui, on tänne perran, ei anna leipä edes. Ai. Mitä se tällainen? Oikein hyvä peli, kun spawn killaaminenkin onnistuu niin helposti. No eikä tässä saata muuta kuin mennä uuteen, joten respawn. Ja aina just tässä oli tää huono systeemi, niin mä en pääse pois tältä. Jaa, täällä on kylttejä. No, joka tapauksessa. Mennäänpä uuteen lobbyyn, mikä täällä olisi saatavilla. Tuo. Come on! Koska täällä oli muuta lobby, eli etsitään pinkkiä, violettia, mikä nyt on... Hei! Hei! Come on! Tänne pääsee! Okei. Eikö täällä pääse mihinkään hyvään lobbyyn, missä olisi valmiiksi pelaa, ettei tarvii odottaa niin ikuisuutta tyyliin. Katsotaas. Lobby. Nope. Joi.
No perhana, pitää mun mennä se onkin 0/, vaikka ei. Joo. Going down for maintenance, eli nyt tulee joku huoltokatko. Oh, come on! Come on, mitä se tällainen on? Ja nämäkin on vielä sille ihan törkeä ara. In lobby, mutta etpä pääse tänne, hehe. Come on. Onpa hyvin toi. Hei, tuollakin näkyy jotakin laatikoita. Ei pääse. In game, en jaksa odottaa. In game, ei. Sinne pääsee. Right. No niin, perhana, eli täällä voi äänestää jotakin. Vote, missä se niitä ääniä? Vaikkapa vote... Juve return to the hub to make space for a premium more staff member. Kiitoksia tästä, hyvä Hive MC. Kiitoksia tästä kauniista. Ihan kun täällä olisi muutenkin niin helppoa päästä näille servuille, mutta joo. Okei, no niin, pääsin nyt jonkin servuille. Vote 6, koska mulla on ihan sama mitä mappia pelataan, koska mä en ole pelannut aikaisemminkin näitä. No niin, yes. Eli. Tota noin. Päästään me pelaamaan vielä joskus tämän päivän aikana. Hei, come on. Mä odotan täällä aivan innolla. Hei, joulupukki, anna lahjoja, perhana, törkeet, lähe pakon pukki, mä ryöstän sun lahjat. Come on, et lähe kuule pakoon, anna lahjoja, perhana, pukki, hei, mä puhun sulle, hei. No ei sitten, pitää muuttaa sut kiinni, häh? Kyllä mäkin oon saanut näitä parkourata hyvin vähän, ehkä mahdollisesti jopa enemmänkin, mutta joo. Eli, no ei sitten, sä jäät sinne, hyi, senkin pukki, hei, pukki, lahjat tänne, perhana, no ei sitten. En ala tappelemaan sua vastaan. Hieno lobby. Tämä vielä odotetaan itse. Vaan tarvii waiting for, missä odotat porukka äänessä sen mapin tai jotakin. En tiedä. No joo tapauksessa, mä leikkaan tämän osion poissa. Joo, me näemme kohda pelissä. Eli... No niin, ja tervetuloa takaisin. Päästiin vihdoinkin tänne jollekin peliin. Toivottavasti tämä menisi vähän paremmin kuin se aikaisempi. Eli tällä kertaa me otetaan kamat yhdessä vai kahdessa tarkoista. Lähdetään äkkiä menemään, ettei käy huonosti. No niin. Yes! Juokse, come on, jätkä, juokse, oi, okei, mitä, hei. En jää tappelemaan nuitten kanssa tulemaan turpaa niinku viimeksi. Täällä on oikein hyvä spawn protection, totuus sitä ei ole ollenkaan, mutta joo. Ehkä tämä matsi menisi vähän paremmin, siellä oli joku pellaakin näkötulossa, en mene sinne. Hei, haluaisin turpaa, en vitti lyö, se on tulla joku rangaistus. Silleen, sinä löit minua, sinä saat kikit, koska olen admini, niinku jollakin servulla tuppaa tapahtumaan. Ei onneksi tullut vielä vasta sellaisia minigame-servuja, mutta ei sä koskaan tiedä. Okei, lähdetään tänne random suuntaan, ja jos tässä joku arkku, oi perhana, siellä on pellaa takana, tää ei hyvä, toi todellakaan hyvä. Eli jos, tuolla, hei, tuolla on tässä joku arkku, koska pitää miekka, come on, miekka se mitä mä tarvitsen niin näin ensi alkuun, että saa vähän porukkaa ja tyrpää. Siellä on ihan täyttä roskaa, mutta no, on sekin parempi kuin, ei mitään, on joku kaksi tikkua, nahkaa. Ehkä se ei ole parempi kuin ei mitään, mutta ehkä me löytää vielä parempaa vaikkapa tuosta arkusta, kenties, mahdollisesti katsotaan mitä siellä on. Hei, sielläkin on aivan täyttä shaipaa. Mulla on paremmat hostikot. No hei, siinäkin arkku. No niin, alkaa niitä löytymään. No niin, kato perhana. Nyt on auviar, tälläkin näpää oot. Hei, siinä näkyy heti ensimmäinen pella. Moro, mitä? Aika hyvä pella, kun ei... Hyvä pella, kun ne kaksi ensimmäistä lyöntiä, mitä mä tein tuohon, ei tuntunut osuvan ollenkaan. Ehkä tää servu lagittaa, ehkä mä en oikeasti osunut siihen. Ehkä hitboxit ei toimi. Mutta joo, ehkä mä skippaan teiltä tällä kertaa tuon kylttiodotuksen, me näemme taas kohta pelissä. No niin, ja tervetuloa takaisin tänne jonkun random mapin luokse taas, ja no niin, ehkä me tällä kertaa pärjätäis vähän paremmin, saa nähdä. Eli heti arkut auki löytyy, kun oi timantti ja housu, pöksyt löytyy, älä heti riuta jo, niin toinen timantti, kato perhana, vielä kun löysin niitä tikkuja, mitä aikaisemminkin oli. Hei, kato, no niin, kato, heti löytyy jotakin hienoa. Lähetäänpä äkkiä menemään tuota pakoon, koska ei, muuten ei käy hyvin. Ja mä löysin 3 pöksyparia, mutta mä en tee niille yhtään mitään. Niillä 2 muulla siis, koska parhaat pöksyt on parhaita pöksyjä, mutta joo. Eli nyt me etsitään jotakin tikkua, keppiä, jotakin, mikä voisi olla auttaa. Ja totta kai armorikin on aina ihan tärkeää, mutta joo. Eli, missä me löyttäisin niitä arkkoja? Olisiko tuolla? Hei, siellä näyttää olevan mahdollisesti arkkoja. Siellä on kuin pellakin, kun toisen pelän perässä. Ei hyvä. Itse asiassa mä en näe yhtäkään arkkua tällä hetkellä. No, se ei ole hyvä juttu, se ei todellakaan hyvä juttu. No, ehkä mä näytän näitä tikkuja jotakin. Miksi me voi rikkoa näitä puupalasia ja tehdä niistä pari tikkua miekkaa varten? En tiedä. Tää ei todellakaan. Ja nytkö sä vedät joku miekan... Mä en pysähä onkaan, en jää katsoa lähteekö mun perään. Mutta nytkö joku nussa tulee vastaan vettää miekan, niin se on GG. Okei, mun perässä ketään uskallan mä edes katsoa tällä. No, tuolla uskallan katsoa, siellä ei näyttänyt olevan ketään. Hyvä. Se on ihan hyvä juttu. Come on, missä... Täälläkin pitää varmaan olla joku satoja chestiä, mutta ei enää ensimmäistäkään. Oikein hienoa, oikein loistavaa. Pystymään hyppään tuonne. Oi!
oikein hyvin pystyi hyppäämään taas, oikein mahtavaa, oikein loistavaa. Siellä kun pelaaja juoksee ulos, ei sulla miekkaa, ei sulla näyttänyt olevan miekkaa, hyvä. Kiitoksia pelaajat, et käynyt päälle, niin kiitoksia tästä, arvostan suuresti, ei tällaista ole arkkua. Come on, siis ei täällä yhtäkään chestiä. Pukittaako tässä? No hei, tuolla näyttää olevan chesti, vai onko se, onko tuo chesti? Se on perhana jotakin ruohoa, oi, yes. Tää nää pikku puutkin on, come on. No ei sitten. Joo. Ei kyllä, tämä Survival Games ei kyllä voita niin hyvältä kuin Mindplexista omasta mielestäni, koska siellä on paljon nopeampaa kaikki. Mutta siitä vaikka tarkemmin tämän videon loputtua. Eikö täällä voisi edes yhtä ainutta arkkua löytyä jostakin, jossa olisi tavaraa? Siis yksi arkku. Jos siis olisi totta kai jotakin hyödyllistä tavaraa, ei nyt mikään yksi arkku sai mitään, se on kyllä aika kehnoa sekin, mutta yksi arkku, josta voisi löytää jotakin. Tuolla on löytynyt, nyt löytyy joku arkku. Olisiko siellä kenties jotakin hienoa, olisiko siellä mitään, olisiko jotakin, olisiko? No, on siellä chestplate. Kyllä sekin käy, pistetään päälle näin. Jes, enää puuttuu kengät ja kypärä ja miekka tai tikkuja. Jompikumpi tulee nyt ensin vastaan. Se mitä ei puutu on pelaajat, niitä mä en halua nähdä liian nopeaa täällä. Tuossa joku pika. Mikä juna se tämä on? Joku pikajuna, joku juna. Joku kulkuväline, jossa on arkku. No niin, kato, heti löytyy pöksyt, joilla mä en tee yhtään mitään. Oikein loistava. This is so perfect. Olisiko täällä nyt niitä mahtavia lisäarkkuja, niin kuin tuossa. No niin, kato, miekkakin löytyy. Joku ihan kelevollinen sellainen. Tällä pärjätään näin ensi alkuun. Nytkö, mutta mä en viitti lähteä vielä kenenkään päälle, koska tavarani ovat vähän kehnomman puolisia. Tällä hetkellä. Ehkä me saadaan paremmat tavarat jossakin vaiheessa, mutta nyt emme saa niitä. Ainakaan ihan heti. Katsotaan, löytyisi joku toinen arkku jossakin tältä vähän lähempää kauempaa jostakin. Siinä on arkku ja se ei ole mitään sisällä. Eli vissi Ender Chestistä vaan löytyy kaikkea tavaraa. Tai sitten joku on luutannut. Mä veikkaan, että Ender Chestissä ne on vaan koristetta tai jotakin. Katsotaan. Sorry, you can't open weapons with... Okei. Okay. Ei voi avata arkkuja kuin ase kädessä. Selvä. Okei. Okay. Onko se sen takia, että jos joku hyökkää vaikka selkään tulee päälle, niin sitten ei ole niin heti voi sinne Insta-käännös, niin kuin Call of Duty. Sitten kuolee se toinen, se voi verana cheateri, mä reportasin sut. Meiningillä huutelemassa. En tiedä, I don't know, maybe not. Hei, siinä on kun arkku taas. Eikä tuossa sama arkku, elävä. No niin, sitä kiersin mä ympäri tämän paikan, mitä ihmettä, en tiedä. Aini, tässäkin on näläkä näkö, pystyn mä syömään tämän sienen. No enpä tietenkään. No mulla on jotakin kehnoa ruokaa, mutta kyllä sekin käy. Keitettyä salmonellaa. Oikein loistava ruokaa varmaan veikkaisin. Uskon mä lähtee tulla joku porukat riehuun. Uskon mä lähtee niitten päälle. Todennäköisesti vasta varmaan ei kannata, mutta mennään sitten. Kohta joku juna tulee ja päälle. Moro! Mitä mies? Mitä toveri? Vanha kaveri? Vanha kuomaa? Haluaisin vähän Loistavaa. Hienoa. Eli me kuoltiin. No. Varmaan meikäläisen kannattaa tämä video lopetella tähän. Kerron mielipiteitä niin HiveMstä, kunhan pääsen pois täältä. Ilmeisesti tämä serveri ei halua päästä mua pois täältä niitten paikasta. This is an item crate. Okei, okay, hieno item crate. Arena D. Miksi mä pääsen pois? En mistään. Hieno. Joo, eli tässä näyttäisi olevan tämänkertainen Survival Games-video. Tällä kertaa mielipiteeni HiveMC:stä. En tykkää yhtään. En tykkää tässä serveristä. Tämä on, ensinnäkin tässä on hidas päästä mihinkään näistä peleistä. Meinaan, no siinä servun etsimisessä ei se vaikeaa, mutta siinä menee vähän enemmän aikaa. Kun sä vihdoinkin löydät sen servun, sä joudut ottamaan tosi kauan, että se mappi valitaan. Ja kun se mappi on valittu, sä joudut ottamaan minuutin, että ne generoi sen. Ja sitten tällä mitä spawn protectionia tai mitä vastaavaa, niin joku tappaa sut yli sekunnissa, jos sä erehdyt katsomaan niitä keskipaikan arkkuja ja näin edelleen. Siinä on mun mielipiteeni HiveMC:stä, en tiedä, ehkä minä tein jotakin väärin, ehkä. Kertokaa te kommenteissa, mitä mieltä itse olet tässä servusta ja tämän seuraa Survival Gamesista, mutta sen pidemmittä puheita mä olisin varmaan lopetella tämän videon tosiaan tähän, joten kuten tavallisesti, jos piditte tästä videosta, muistakaa tykätä siitä, jättäkää sitä kommenttia sinne alas, ja ennen kaikkea, muistakaa tilata kanavaa, mutta hei, pidemmittä puheita, se on Glyffi, moro!